Lähdettiin meidän ensimmäiselle yhteiselle ruskavaellukselle ja ensimmäiselle vaellukselle Muotkatunturin erämaahan. Nyt on 5. syyskuuta. Tarkoituksena olisi tehdä semmonen 6-päiväinen ruskavaellus. Käydään tuolla Peltoaivilla ja Korvikotsalla ja sieltä mennään sit sinne, mä en muista mikä sen pitkän kurun nimi siellä oli, mutta vedetään se läpi ja tehdään semmonen jonkunnäköinen ympyrälenkki ja palataan tänne Muotkan ruoktuun, mistä ollaan lähettykin. Niin tänään sitten Peltojärven rantaan jonnekin sinne päin käy tie. En tästä välttämättä tuu nyt yhtään mitään, kun koko ajan pitää tulla ihailemaan tätä jokea. Ja ruskan värejä, vai mitä? Ei tästä tuu mitään. Ei. Täällä on niin kaunista. Tää on ihan ruska alku, että tässä vasta maaruska on ja joissain puissa vähän ruska alkanut. Mut sitten viikon aikana varmasti ruska syvenee ja värit voimistuu. Kyllä on hienoa. Vaikka ruska onkin ihan aluillaan, niin täällä on aika kivasti kaikkea värejä. Pysähdyttiin Peltojoen varteen tekemään vähän lounasta. Sitten tulee kurpitsalaksa. Mitäs kaikkea siinä kurpitsalaksessa on? Tai onko siinä niinku... Siinä oli kuivattu se kurpitsasose, Jaa. jossa on kaikki ne aasialaiset mausteet. Jaa. Ja sitten mä otin tämmöstä hernistä tällaista herneproteiiniä, semmoista valmiiksi kuivattua siis, mitä löytyy kaupasta tämmöstä proteiinia. Jaa. Se on hyvää, siinä on paljon proteiinia. Joo. Ja sitten mä laitoin nää riisiruudelit tänne joukkoon nyt vikaksi. Sitten mulla on vähän tämmösiä kevyt ekstroja täällä. Kevätsipuli on oikeesti kevyttä. Patsat täynnä lounasta. Aurinkokin vähän pilkistää. Mitäs tää meidän eteneminen sujuu? Näin. Polku on kyllä ihan hyvä ja virtaakin löytyy eikä mihinkään satu, mutta silti tää ei tunnu menevän eteenpäin tää polku. Liekö sitten on ongelma se, että täällä on tän näköistä ja löydettiin tämmönen häkkyrä täältä. Saara, kerroppas mulle mikä se on. Tää. Tuppa lähemmin katsomaan. Joku tämmönen puukehikko, hiilastuneita kiviä paljon. No, Se on sauna. telttasauna, joo. Siinä on toi pressukin tuolla painoalla. Tässä on uimapaikkakin tossa edessä. Otetaan pieni spurtti tonne noin. Jätettiin tosiaan rinkat sinne telttasaunalle, niin nyt on kevyttä mennä. Tultiin kattoo vähän tätä Peltojärveä.
päätettiin, että laitetaan teltta pystyyn. Tää on aika lähellä tässä sitä telttasaunaa. Alkuperäinen tarkoitus oli, että me oltaisiin kiivetty tonne ylemmälle. Siellä on semmoinen pieni järvi, niin kuin peltoaivi juurelle, mutta tässä kun tehtiin vähän dinneriä ja istahdettiin alas ja syötiin, niin nähtiin parhaimmaksi laittaa leiri tähän, niin huomenna sitten virkeänä ja paremmilla voimilla jatketaan eteenpäin. Eihän se meitä mitään haittaa, jos tässä vähän aikaisemmin pistetään teltta pystyyn. Toisen päivän aamu ja matka jatkuu. Nyt noustaan tänään tonne Peltoaivi huipulla ja sieltä laskeudutaan kohti Peltojärvi Beachia. Ja siitä sitten katsotaan vähän yöpaikkaa jostain sen ja Kurvikotsan väliltä. Nyt vähän ylämäkeä tätä purovartta pitkin. Käydään täyttämässä vesipullot tuossa purossa, kun siellä Peltoaiville ei ole mitään vedenottomahdollisuuksia. Tää on oudon näköistä. On tosi hieno. Tosi hieno kyllä. Täällä on merkillisen paljon hiekkaa. Tuli Peltoaivi huippukin tuolta pilvien lomasta esille. Nämä ensimmäiset päivät aika raskaat, kun ei tottunut taas heti tähän rasitukseen ja sitten on rinkat painavimmillaan mutta toisaalta sitten levännyt ja intoa täynnä. Et se vähän sitten kääntää vaakakuppia taas toiseen suuntaan. Mutta toisaalta onhan sitä se innokkuus, että siinä hirveästi rapisi ainakaan tällaista maisemia edessä. Mentiin vähän vinoa tässä aikaisemmin. Ehkä tuolla näkyy se järvi vielä. Mennään katsomaan. Hienosti liikkuu toi pilvi tästä, toi näkyy vaan kun toi vesihöyry liikkuu tuolta oikealta vasemmalle.
pysähdyttiin tämmösen nimettömän lammen rantaa vähän kokkailemaan. Ja sieltä on tulossa nyt semmoista, mitäs tää on, linssi jotain. Kurpitsa. Vähän sadetta ripottelee. Nyt on ruoka masussa ja matka jatkuu. Tuolla saaren takana näkyy toi Korvikatsan hoippu, joka kiivetään sitten huomenissa, ellei se nyt ole ihan pilvessä. Ei me sitten, jos sieltä ei ole näkymiä, niin ei me sinne varmaan muuten vaan kiipeillä. Se on hieno. Taas. Ei ole muita adjektiiveja meillä käytössä. Kaikki on hienoa. Me etsitään paikkaa, mistä pääsisi kuivin jaloin yli. Saa nähdä. Ehkä menee kahluun hommiksi. Ei tosiaan löydetty kiviä, minkä yli olisi voinut hyppyä, niin meni kahlailu hommiksi. Mutta sieltä löytyy aika hyvä paikka joen ylitykselle. Ja tuolla edespäin on tuommoiset pienet nyppylät, mennään niiden ohi sinne Peltojärven ja rantaan. Katsomaan vähän, paistaisiko beachillä aurinko. No jos ei paista, niin kyllä mä sinne aurinkotuoliin menen silti istumaan. Mutta hienoa. Tällaista vaivaiskoivun ruskaa. Olemmeko vihdoin beachillä? Oho, meni kengät ihan hiekkaan. Ihan komia on beach. Hyvää huomenta. Huomenta. Aamupalaksi puuroa ja leipää ja kahvia. Kyllä.
Miten se eilinen meni? No alkupäivä meni hyvin. Sitten alkoi sataa lounaa aikaa ja sitten satakin 6 tuntia ja putkeen ja siinä se ei sitten sade vaan se, että koko maa oli märkä ja huomasin, että mun kengät ei näköjään olekaan enää yhtään Gore-Tex. Sitten oli kaikki ihan sukat ja kengät litimärät ja sitten tietää, että syysilmoilla ne ei enää koskaan kuivu siitä, että eikä täällä ole tupia. Niin se maasto oli raskasta, semmoista jatkuvaa kumpuilevaa kivikkoista tai soista. Sitten tuli nälkä ja tuli niin nälkä, että mä sanoin, että sitten kun päästään joskus 2 viikon päästä Rovaniemelle kotiin, niin sitten mä ostan Hesestä Big Macin. Hesestä Big Macin. Voidaan kokeilla sitä. Mut joo, toi maasto on kyllä... No, tässä on hyvä malliesimerkki. Se on tällaista jatkuvaa kiviä ja sitten tuolla suota. Raskaiden rikkojen kanssa aika raskasta ja hidasta kulkua. Mutta päästiinpä ainakin tämmöisiin hienoihin maisemiin, vaikka eilen oltiin illalla aika puhki tosiaan. Sitten lähdetään painaa Kurvikotsaa kohti. Aamulla se näkyi tuolla kivasti taivaan rannassa, mutta nyt vähän meni pilveen. Eilen oli tosiaan semi-rankka päivä. Oltiin liikkeessä joku vajaa 9 tuntia, tultiin vähän vajaa 20. Myös telttapaikan löytäminen tällaisesta maastossa on suht hankalaa, että siihenkin meni siinä semmonen puolisen tuntia ylikin. Löytyi sitten tuolta järven toiselta puolelta yksi semmonen paikka, mikä oli suht tasainen eikä ollut hirveät isoja kiviä. Saatiin siinä hyvät yöunet. Ne on kyllä tärkeät. Pysyy mieli ja keho virkeän. Mut joo, sitten eteenpäin. Ei oo ihan kevyttä. Tää helppoa pitää suuntaa. Sitten aina kun tulee tämmönen suo vastaan, niin pitää pohtia, että ylittääkö vai kiertääkö. Tämmönen pohtitinta harrastetaan vaan suolla, joka on karttaan merkitty helppokulkuiseksi, että ei semmosia märkiä soita nyt yritäkään ylittää, mutta kyllä tää näyttää paremmalta kuin vaihtoehtoinen kiertoreitti, joka lähtee tosta noin. Eli mennään yli. Ja täällähän on silleen kuivaa. Niin, kengät on valmiiksi märät ja sit kun seurailee näitä mättäitä ja vähän väistelee näitä kosteempia kohtia, niin tästähän pääsee hyvinkin helposti yli. Esimerkiksi tossa on tommonen märkä. Kierretään se vaikka tältä puolelta näillä. Ja siinä hypätään vähän se yli vielä ja tosta noin tonne kivelle astutaan ja sitten ostetaan takaisin, kun tasapaino meinaa pettää ja sitten tadam! Ollaankin perille. Äsken oli aika mystistä, olen 2 korppia just ton sumuverhon alapuolella raakkuen. Kyllä hieno kokemus. Täällä oli muuten ihan täysin hiljasta. Kuuluu vaan en mä osaa kyllä käännellä korpin lailla, mutta
Se oli hienoa. Paljon hienompaa kuin tämä äskeinen yritys. Joo, saa nähdä, että ei me varmaan lähetä tonne Kurvikatsan huipulle, jos se on niinku ihan pilvessä tai sumussa. Ei sieltä näe mitään, niin turha sinne on kiivet. Mutta katsotaan sitten, kun ollaan siinä juurella. Siinä on vielä aika hetkinen. Kyllä se aurinko näyttäisi sieltä näitä pilviä ja sumuja hälventävän, niin eiköhän me tonne Korvikotsan huipulle päästä tänään. Jopa se liikkuu kevyesti. Joo. Tuntuu, että niin tuntuu, että olisi vieterit kenkien sijalla. Tää on niinku, voi juosta tätä ylämäkeä, kun on niin kevyttä, kun jäi rinkat selästä. Mut joo, jätettiin ne tohon tämmöiseen satulaan tuohon 2 tunturin väliin ja sit noustaan ilman rinkkoja tänne Kurvikotsan huipulle ja laskeudutaan. Tässä on vaan semmonen 170 metriä siitä rinkkojen jättöpaikasta tonne huipulle korkeuseroon. Tää on nopeasti juostu ylös ja alas. Mä en tiedä näkyykö, mutta tuolla näkyy noilla mai paha kuru. Siitä mennään läpi tänään vielä. Laskeudutaan tonne tommoseen laaksoon täältä ja siellä varmaan tehdään lounasta. Ja yleisesti ottaen niin Kurvikotsan huipuun näkymään pidetään yhtenä Suomen kauneimmista, niin ainakin tähän suuntaan komiit näkemät, mutta ei olla vielä päästy huipulle. Ehkä sieltä toiseltakin puolelta näkyy sitten vähintään yhtä komiasti. Tästä alhaalta ja sitten kerttiin tonne ja sitten tultiin tuolta ylös. On kyllä hieno. Löydettiin aika idyllinen lounaspaikka. Tässä oikeastaan puron keskellä tultiin tällaiselle isolle kivellä ja vähän lounastamaan. Tossa saa näppärästi vedet ja otettiin kengät pois, kun on jalat ihan märät ja sukat märät ja kengät märät, niin ei ne varmaan ehdi siinä kuivuu, mutta ainakin jalkojen iho saa vähän ilmaa ja jalat kuivuu hetkellisesti. Mitäs meillä on lounaaksi? Siinä on hummuspastaa.
Hummus oli kuivattu ja sitten mä kuivasin parsakaalia ja tomaatteja. Ja se hummus on siis se kastike siinä. Ei sitä näe. Tutkii oikein läheltä, jos se löytyisi. Siis mitä sä teet? Laitat sipsiä liotuspuskiin? Joo, totta kai. Liotettuja sipsejä. Ei kuulosta niin herkulliselta. Ei, tässä oli 750 gramman pussi valkosipuliperunoita. Semmoinen pakasti. Se on kuivattu ja nyt sitä on tämmönen, mitä sitä oli, 180 grammaa tai jotain, kun mä punnitsin. Eipä varovasti siitä. No nyt on aika ekstra varovaisesti. Miksi et sä astu suoraan siihen seuraavalle? Onnistat sillä takajalalla oikein kun noin, just hyvä. Hienoa. Mutta mulla on pidemmät jalat, niin se on mulle helppoa. Tää on kyllä älyttömän hieno joki. Tai puro. Puro tää varmaan. Mutta on kyllä ruskapuut vaan molemmin puoli varjostaa tätä. Oi että. Tällaisia täällä tulee vaan vastaan. Ei niinku etukäteen kartasta tai oikein mistään selvittelemällä pysty arvioimaan, että mitä sieltä tulossa vastaan. Sitten pitää tulla vaan katsomaan, että minkä näköistä täällä on. No tän näköistä täällä on uskomattoman kaunista. Futsum. Nyt ollaan täällä. Taisin sanoa virheellisesti, että tää olisi paha kuru. Paha kuru on niin monessa paikkaa, että menee itsekin sekaisin. Mutta joo, tosiaan ei ole paha kuru, vaan piekan äytsi, jolla ilmeisesti viitataan tuohon vasemmalla näkyvään rakenteeseen tuossa noin. Aikaisemmin kuului muutaman kerran semmonen tosi voimakas kumina, ihan kuin olisi ukkonen iskenyt, mutta pohdittiin, että onkohan se täällä joku kivi lähtenyt vierivää vai mistä se ääni kuuluu. Paha kuru on kurujen pyhä järvi. Siksi ihmiset menee sekaisin nimissä. Eikä ihme. Aivan uskomatonta. Ollaanko edelleen Suomessa vai missä mennään? No tietenkin Suomessa. Suomi on kaunis maa.
Oho. Vähän pehmeä. Ja sitten vaimon tyylinäyte. Sehän meni helposti. Kyllä. Tuli pieni navigointivirhe tuolla Jokilaaksossa. Siellä oli jokea lähti joka suuntaan ja polkuu lähti joka suuntaan ja sitten luuli olleensa täysin kartalla, niin lähti nousee väärää tunturia ylöspäin. Siinä yllättävän moni asia täsmässä, kun me lähdettiin niinku puroista alkaen, että täsmässä siihen oikeaan reittiin ja sitten me oltiin, että joo, tää se on. Ja tietenkin silloin kun lähdettiin nousemaan, niin siellä on metsikkö eikä näe oikein minnekään. Ja sitten kun oltiin puurajan yläpuolelle noustu, niin huomattiin, että oho, tää ei muuten ole se, mitä pitäisi nousta. Ja hetki pähkäiltiin ja varmistettiin vielä kepsistä, että no näinhän se asia on, että piti mennä Urroaiville ja noustiin Urratoaiville ja tuossa meidän edessä nyt näkyy se varsinainen Urroaive, minne piti nousta ja ollaan sinänsä nyt taas kartalla, niin lähdetään tästä laskeutumaan täältä ja noustaan sitten sinne. Ei kai siinä sen kummempaa. Mut joo, hyvä välillä. Tai tietenkin hyvä suurimmaksi osassa olla kartalla, mutta hyvä välillä myös varmistaa, että ollaanko me nyt oikeasti siellä, missä kuvitellaan olevamme. Joskus käy näin. Tämä on kyllä aivan loistava ruskokohde tämä Muotkatunturi, kun täällä on ihan älyttömästi tätä tunturikoivua ja kaikki ei ole muuttunut keltaiseksi, mutta kyllähän se nyt alkaa tässäkin jo näkemään, että tästä kun värit syvenee, niin miltä tämä maisema sitten näyttää. Tää alkaa joen ylitys kahlaamalla. Hyvä kahluupaikka. Muutama vinkki on siinä, että kannattaa mennä sellaista kohtaa, missä joki virtaa. Eli kun koskipaikka on hyvä ja tämmönen kevyt virtauskin on hyvä. Silloin yleensä siellä ei ole kovin syvää ja se pohja on varmasti kova, että siellä ei ole mitään kunnon mutaa kertynyt. Ja kahlauksessa kannattaa tosiaan pitää aina 3 kiintopistettä kiinni, eli aina liikuttaa yhtä jalkaa tai yhtä keppiä kerrallaan. Ja sitten mä luin sellaista Jouni Laaksosen vaeltaminen vaelluskirjaa, niin siinä oli ihan hyvä tärppi, mikä on itse asiassa tälläkin reissulla pitänyt kutinsa. Eli tuolla kivien päällä on leväätä, niin vihreä on liukasta ja musta on pitävää, niin ainakin tähän mennessä on ollut just näin. Eli mustille pystynyt astumaan ihan hyvin ja pitänyt hyvin, mutta vihreät on ollut tosi liukkaita. On se kiva olla taas kartalla siitä, missä mennään. Siinä on nyt suo. Ja tässä menee polku. Ja me noustaan tonne. Mennään sen yli ja sitten laskeudutaan laaksoon ja etsitään hyvä paikka. Sitten pitää pohtia, että mitä tehdään huomenna. Huomenna pitäisi sataa koko päivä. 9–9. Tänään tuli vedetty vähän turhan pitkää, tai siis 9 tuntia taidettiin kävellä ja sitten tultiin joku 21 kilsaa. Se on tosi vaikea arvioida täällä tämmöisessä maastossa niitä kilometrejä, kun tulee paljon semmoista zigzag-kävelyä ja sitten tietenkin mentiin vähän harhaa ja huti siinä yhdessä kohtaa, niin siitä tuli tietenkin lisää. 8:30 maissa lähettiin ja kello alkaa olla 8:30 illalla. Vähän turhan myöhäiseksi meni. Päätettiin tässä Saaran kanssa, että ei me kyllä huomenna vedetä sellaista samanlaista päivää, että vettä tulee koko päivä ja varmaan lyhennetään sitä päivämatkaa, tehdään pieni tämmönen
suunnitelman muutos. Mutta se ei kyllä haittaa. Kyllä tässä itsekin alkaa olla aika rikki tällaisen päivän jälkeen. Sateinen aamu. Ei oikein jaksa tehdä aamupalaa ulkona. No sitten, tuossa on ihan kunnon kokoinen absidi, niin siinä pystyy tehdä, mutta päätettiin ottaa koko sisäteltta pois täältä näin. Niin tuli tämmönen aika makoisa tila suorastaan. Sitten ajateltiin lounaaksi pystyttää vaan tää ulkoteltta, koska se sataa koko päivän, niin ei sitä ole kiva lounaallakaan sateessa sitten kykkiä tuolla ulkona. Hyövettiin tuolla puron toisella puolella, mutta eipä tälläkään puolella olisi mitkään huonot maisemat ollut. Sitä on kyllä kunnon paratiisipaikka. Ja sitten laitettiin jo kaikki sadekamat valmiiksi. Jos se nyt alkaa tulee sitten ihan kunnolla, niin ei ainakaan kastuta. Paitsi kengäthän nyt on ollut märät jo kakkospäivästä lähtien. Niitä nyt on turha yrittää kuvitellakaan pitävänsä kuivina. Nyt sinänsä alan ymmärtää kumisaappailla vaeltajia. Mutta ei se tässä nyt ole vielä paha, kun ei ole kylmä. Tämmöisestä kosteesta säästä huolimatta fiilis on kyllä aika kova. Tietenkin aurinkoisella säällä niin näkee vähän kauemmas maisemmin, mutta tässä pystyy nyt ainakin keskittyä näihin yksityiskohtiin. Jotenkin noin varpujen värit vielä tuntuu voimistuva sateen jälkeen tai sateen aikana. Kommentit. Esimerkiksi satokirjoissa on näin kauniisti. Joku kun piirtäisi tämmöisen, niin olisi vaan ei ole olemassa. Sumu sakenee, mutta se ei meitä haittaa, koska meillä on klassinen polkukompassisuunta. Tälle ei voi mennä harhaan. Koko ajan tiedetään, että polku menee oikeaan suuntaan. Siis kattokaa nyt tätä joka puolella. Silmän kantamattomia. Maaruskaa. Eri väreissä. Aivan niin kuin käsittämättömän hienoa tää. Vahvasti väittäisin, että Muotkatunturi erämaa on Suomen hienoa ruskakohde. Joku voi yrittää sanoa vastaan, mutta tai yrittäkääpä perustella, minkä takia joku muu kohde olisi parempi. Häviätte. Varmasti. Joopa joo. Mitäs tähän nyt sanois?
ulkona alkoi satamaan, niin laitettiin tää meidän teltan ulko-osa tähän sateensuojaksi. Alettiin väsäilemään ruokaa. Kokeillaan nyt vähän vaihteeksi perunaruokaa. Ja tänne me tehdään sitten kastike, kantarellikastike. Tää on ihan kivaa vaihtelua perunaa. Se menee kuivatessa tosi pieneen, mutta tietenkin kuivaamatta, niin se on tosi raskasta. Vähän puolukoita siihen päälle. Kerättiin äsken koivun lehdetkin. Koivun lehdetkin sopii hyvin ruskakuvauksiin. Tämä on vaan sama meininki jatkuu kuin kevulla. Kotona. Ja kotona. Ja missä kaikkialla. Mä otan tähän väliin tämmösen taiteellisen. Ai semmonen sieltä ässähihasta. Ja niille siis tiedoksi, jotka ihmettelee tätä toimintaa, niin Saara pitää sellaista ruokablogia viimeistä murua myöten. Niin sen takia täällä tapahtuu aika paljon tällaista ruokailujen kuvailemista ja kuvaamista. Sanallista kuvailemista löytyy blogista. Tämmönen lyhyt maksettu mainos tai ilmanen mainos. Lähdetään tätä Rotkokanjonia suunnistamaan itää kohti. Huomattiin, että täällä toi ruska ei ole ehtinyt ihan niin pitkälle kuin tuolla muualla erämaata. Mietittiin, että olisiko se sitten, saattaisiko se johtua siitä, että jos täällä on vähän leudommat kelit tai täällä menee polku tämän joen eteläpuolella ja tuolla joen toisella pohjoispuolella menee poroaita. En tiedä, pääsisikö sitä puolta menemään, mutta ainakin täällä eteläpuolella on enemmän tilaa kävellä. Niin mä nyt siitä aidan vieressä välttämättä tahtoisin tepastella. Aika paljon maisema muuttunut siitä ensimmäisestä päivästä, kun lähdettiin sieltä Muotkan ruoktulta Peltojokea pitkin. Aluksi oli oli niinku vihreä oli pääväri ja siellä oli sellaisia kellertäviä ja punertavia länttejä keskellä ja nyt alkaa olla silleen keltainen pääväri ja on vihertäviä punertavia länttejä täällä keskellä. Ensimmäisen päivänä vaan intopiukeena pienestäkin kellertävästä punertavasta väristä niin kamera esiin ja wow, täällä on niin hienoa ja nyt täällä on niinku ihan sanoa kuvaamattoman kaudesta. Just saatiin leiri pystyyn ja Saara levittelee makuupusseja siihen ja ollaan puhallettu makualustat. Otettu märät sukat pois ja annetaan varpaiden hengittää ja sukat roikkuu siinä kuivamassa. Pidetään toi tuuletusikkuna maksimaalisen auki, niin tulee hyvät läpiveto ja ehkä joku vähän kuivuu. Toiveajattelua. Sitten tulee kriittinen testi, eli vaakistustesti. Ollaanko me hyvässä vaakatasapaikassa? Oi vitsi. Se on vatupassin suora. Tässä vaiheessa on kurja löytää joku
jäätävän kokoinen kivi selän alta, mikä jatkuu 2 metriä maan sisään. Tänään oli lepopäivä. 12 kilsaa. Aika tasasta. Ja ollaan jo, mikäs paljon kelloa? Se joku 6:30. Ollaan jo 6:30 niin kuin leiriydytty. Eilen meni 8:30 ja sitä edellisen meni 8 ja nyt ollaan ajoissa. Sitten vaan illallisen tekoa. Löydettiin tämmönen oikein kaunis ruskaisa telttapaikka ton puron tai joen varrelta ja nyt vähän kokkaillaan aamupolaa täällä. Tää on vähän kylmä vissiin. Joo, nyt me ollaan 1, 2, 3, 5 kerrasta. 5 kerrasta. Yöllä oli teltassa oli joku +3 just. Niin se tarkoittaa, että yöllä ollaan varmaan täällä ulkona silleen 0 pintaa. Ei oltais hirveästi parempaa aamupalaspottia voitu löytää. Onko hyvää? On hyvä. Tänään pitäisi mennä suht pitkä matka. Ja tulee muutama joen ylitys kanssa ja parin tunturin yli mennään. Mut nyt alkaa olemaan noin rinkatkin sen verran kevyet, että jalka ei paina samalla lailla kuin ensimmäisenä päivinä ja on taas tottunut tähän rasitukseen. Mut tuolla taustalla näkyvät tunturit, niin niitä yli mennään ennen kuin saadaan edes lounasta. Ja kyllä se näyttää aika pitkältä matkalta. Ja sitten kun huomioi, että lähtö venähti tänään vähän se, päästiin vasta 10 lähtemään liikkeelle, niin on tässä vielä pitkä päivä edessä. Täällä on tosi vähän havupuita. Pääasiassa lehtipuita kaikkialla, niin kuin varmaan olette huomannut. Ja sehän tekee ruskasta aivan tajuttoman upeaa. Ihan käsittämätön taas. Nyt on tulossa pari joen ylitystä eteen ja meidän pitäisi päästä Kielajoen yli jostain kohtaa, että siihen laskee useimmat näistä pienemmistä joista. Ja saa nähdä paljon siinä virtaa, mutta yritetään tonne ylävirtaan mennä jonkun verran. Et on varmaan isoin joki tähän mennessä, mitä ollaan menty tällä reissulla yli. Se kuinka iso se tulee olemaan, niin nähdään hetken päästä. No niin, nyt saavutaan tähän ensimmäiselle joen ylitykselle. Ja se näyttää ainakin ihan helpolta. Mut joo, jos olisi mennyt enemmän alajuoksusta, niin tää vesi olisi ollut myös ylitettävänä sen Kielajoen veden kanssa. Niin nää on silleen järkevä tehdä aina osissa. Tää oli yllättävän lämmin tää. Mun sukat. Sukat on määrä kylmemmät. Siinä on nyt Kielajoki. Mutta tää vaikuttaa kyllä helpolta ylityksellä, koska tässä kohtaa se on niinku 3 osassa. Tässä menee 1 virta. Tuolla menee 1 virta ja sitten tuolla tuon puusaarekkeen takaa menee 3 virta. Niin sitten kun se on vesimäärää 3 eri kohtaa, niin sitten se on aika laajalle levittäytynyt ja vedenpinnan korkeus on sellainen, että pääsee helposti yli ja sitten voi aina levähtää tuollaisella maamättäällä. Mutta mennään tästä yli. Ja kyllä nyt alkaa kyllä vähän jaloista tuntua. Laitetaan tää kiinni ja mennään vähän ripsakamme. Metsässä kannattaa ottaa aina kompassisuunta, koska täällä on erittäin vaikea pitää oikein linjaa ilman sitä. Löydettiin täältä tällainen 2-3 järveä. Tuolla 1 ja no itse asiassa siellä on 2 jossain tuo. Paikkahan on, tässä on Kellaroaivi ja jotain Divre-laddut.
jos joku haluaa tänne näihin maisemiin itsekin päästä, niin siinä ei ollut koordinaatit, mutta sanalliset koordinaatit, joilla kartastetaan paikan löytöä. Niin on hauska telttasaunaspotti. Löytänyt tällaisen purouamasta. Kyllä täällä tänäänkin vaan sataa, vaikka ei pitänyt sataa. Siellä on vaan pilvistä. Sinne lähti. Oi, siitä lähti paljon. Wow. Meidän piti alun perin pitää vaan patukkatauko, mutta alkoi aurinko paistaa ja löydettiin tämmönen näin idyllinen paikka tästä näin, niin päätettiin, että mitäs siinä jos vaikka tehtäis lounasta. Nälkä on joka tapauksessa, niin kai sitä voi lounastakin syödä. Joo, tulee taas bravuuden ruokaa. Maistuntureilla toimivaksi havaittua tryffelin makuista delikaurapastaa, josta Mikko kommentoi, että tilaisin ravintolasta. Okei, tryffelin makuista delikaurapastaa. Se ei tainnut kyllä kuulua siinä videolla, koska oli niin kova tuuli. Kyllä se viime yö oli kylmempi yö, kun meidän öljy on ihan tämmöistä tönkköä jäätynyt. Äiti, onko tämä nyt sitä ruskaa? Kyllä on, poikani. Kyllä tässä päivien edetessä on huomannut, että sen lisäksi, että ruskan väri on muuttunut, niin alkaa pikkuhiljaa olla enemmän puista pudonneita lehtiä. Merkkinä siitä, että kyllä tämäkin herkku kohta loppuu. Sitten se on joissain paikoissa ruskaa ollut pidemmällä ja joissain paikoissa taas sitten aika vihreät vielä. Tuolla puiden takana nyt keskellä näkyy Hanhipään huippu. Mennään sen yli vielä tänään toiselle puolelle. No on nättiä. Jääkö se jumi alemmas vielä? Taas taktinen. Nostit taas kerran väärälle tunturille. Hanhipää on nääs toi viereinen huippu. No missäs meni navigointi pieleen? Mentiin varmaan liian jyrkkää ylöspäin. Niin, se oli kyllä, se kompassin suunta näytti tonne. Mä olin silleen, ei nyt on mennyt kela sekaisin tässä. Et se sama, että olisi pitänyt mennä kyllä tonne. Okei. Eli luultiin, että kompassi ei tiedä minne me ollaan menossa, vaan me tiedetään paremmin. Klassinen moka. Vaan ei moka ollenkaan, vaan osa seikkailua. Patukkatauko.
Hän piristää silloin, kun on Silloin kun on mitä? mennyt väärään, mutta ei sekin haitannut mitään. No ei haitannut Lähinnä mitään. vaan oma suunnistus. No, mutta kaikki suunnistusvirheet opettaa. Mitäs se kompassi nyt näyttää? Tonne päin. Jep, mennään siis sinne päin. Tällä kertaa noudatetaan kompassin ohjeita. Ei luoteta omaa suuntavaistoa. Suuntavaisto ainakin tuolla metsän keskellä, kun ei ole näkyvyyttä muualle, niin sanotaan, että yllättävän heikko. Hienon näköinen kotateltta jollain tuolla. Tuo on ei ole ihan tämmönen mukana liikuteltava. On se niin hienon näköinen, että pakko sitä vähän lähempää käydä katsomassa, että mikä ihme se on. Siinä lukee hanhipää. Kai tätä voi käyttää sitten yöpymistarkoituksia, jos haluaa. En tiedä kenelle on tarkoitettu, mutta ehkä itse mieluummin yöpyisin teltassa, vaikka hienohan toi on. Tuntuu, että Saara saattaa löytää meille telttapaikan. Menettely. Huomenta. Huomenta. Kyllä se aamu toi auringonkin. Niin kuin meille luvattiin. Kyllä tällaisen hetken on sillä, että tai semmonen fiilis, että nyt kaikki on aika hyvin. Herää ja yläpeukku vaimolta. Herää tämmöisistä maisemista luonnon keskeltä ja aurinko paistaa. Lämpimästi vaatteita päälle ja ei voisi hirveästi paremmin olla. Me lähdettiin tarpomaan tonne Muotkan ruoktua kohti. Sinne pitäisi olla aina joku 7,5 kilsaa täältä. Törmättiin tosi mukavaa pariskuntaa äsken ja vaihdettiin kuulumisia. Kävi ilmi, että hekin on kattonut jonkun meidän videon. Se oli ihan semmoinen absurdi olo, että ehkä joku niitä katselee. Mutta se oli tosi kiva kohtaaminen ja kertoi hyviä vinkkejä tonne Norjan vaelluksille. Terveisiä vaan heille taas, jos tämän videon ääreen palaavat. Ihan erilainen fiilis tällä, kun
aurinkoinen sää. Kaikesta tulee vielä jotenkin kevyempää ja helpompaa. Vaikkakin rinkka on kevyt ja maasto on helppo. Mutta eiköhän se ole toi auringonpaiste, mikä siitä sen tekee. No se onkin Hirvensarvi. Mutta jätetään se siihen omaan rauhaansa. Hirvi on ilmeisen haastava nähdä, koska ne osaa suuresta koostaan huolimatta taitavasti vältellä ihmistä hyvän haju- ja kuuloestiensä avulla. Hirveulosteet, niin ne on tommosia isoja papanoita. Musta tuntuu, että ne maatuu jotakin huonommin, koska niitä on tommosia harmaina ja mustina lajina, niin vaikka kuinka paljon täällä. Mutta mikä liian sitten syy? Onko kerta-annos maaperällä liikaa vai sisältääkö hirven ulos papanat jotain maatumista heikentäviä ainesosia? En tiedä. Voihan se olla, että ne vaan kakkaa niin paljon, että sen takia siellä niitä on niin paljon täällä luonnossa. Ja nyt kun päästiin vauhtiin näistä nippelitiedoista, niin mä voin kertoa pari lisää. Talvehtiva karhu ei pissaa. Se muuttaa sen urean puhtaaksi lihasmassaksi. Talvehtiva karhu ei myöskään ulosta, vaan kai sen piti jotain tiettyä juttuja syödä silloin, niin sitten se aineenvaihdunta lähti toimintaan, mutta Mehiläiset sanoi. ei voi sanoa kuin, että on ollut aivan käsittämättömän huikea reissu. Ehkä Suomi-vaelluksesta niin menee ihan top 3 heittämällä. Tätä nyt on vaikea verrata tietenkään hiihtovaelluksiin. Ne on ihan oma luku itsessään, mutta ehkä tämmöisen niin sulamaa vaellukseen niin ylivoimaisesti hienoin. Tai en sano ylivoimaisesti, mutta tai no sanoin, mutta hienoin kuitenkin. Tietenkin ruska lisällä, niin ruska lisä tuo siihen semmoisen 50 pinnaa lisää, et en tiedä sitten. Kyllä mä uskon, että on kesälläkin hieno paikka. Jos katsoo nyt näitä vaikka maisemia tästä näin, niin tällaisia tulee jatkuvasti vastaan. Ei ole siis mitenkään edes erityinen, vaikka erityisen hieno onkin.